Terve katsojat! Tänään mulla on koeajossa tämmönen Teslan Model Y. Tää on aivan uusi Suomessa ja Euroopassa. Jenkeissä tää on ollut jo jonkun aikaa myynnissä, mutta Eurooppaan tää on tullut vasta tässä nyt syyskuussa. Jenkkiversiosta nämä Eurooppaan tulleet mallit eroaa siitä, että nämä on valmistettu Kiinan Megafactorilla. Katsotaan miltä tää laatuvaikutelma vaikuttaa. Nämä on kyllä yleisesti ollut, mitä nyt on arvosteluja katsonut, niin varsin hyvänä pidettyä nämä Kiinassa valmistetut mallit, että mitään tämmöisiä pahempia panel-gappeja mä en ole täällä huomannut. Kaikki vaikuttaa tosi hyvältä. Maalipinta on tosi hyvä tasoinen. Esimerkiksi Model S Bladeissa oli kuulemma tässä jotain hilseilyä tässä peilissä, mutta tässä ei kyllä löydy niin mitään. Tämä näyttää mun mielestä viimeistelyn puolesta äärimmäisen korkeatasoiselta. Kokonsa puolesta tämä auto on semmoisen Passatin pituinen suurin piirtein. Tämä on 4 metriä 75 senttiä pitkä. Et verrattuna esimerkiksi siihen mun oma Model S, niin tämä on about 20 senttiä lyhyempi, tai sitten Model X, joka on se isompi SUV Teslalta, niin 30 senttiä pituuseroa, niin että tämä on pienempi. Sitten jos vertaa muihin sähköautoihin, esimerkiksi Volkkari ID4 on about 17 senttiä lyhyempi kuin tää, ja sitten toi Skoda Enyaq 4 on about 10 senttiä lyhyempi kuin tää. Korkeus on suurin piirtein samaa luokkaa kaikissa näissä edellä mainituissa sähköautoissa. Sekä ulko- että sisältähän tämä auto muistuttaa hyvin paljon Model 3. Tämä on vaan korkeampi kuin Model 3, mutta hyvin pitkälle samannäköinen. Sisätilat on myöskin erittäin samannäköiset, mutta tässä istutaan korkeammalla. Sen lisäksi tuo auton infotainment-järjestelmä ja muu hallintalaitteisto on hyvin pitkälti sama kuin Model 3. Myös tekniikaltaan tämä on kuulemma pitkälti sama kuin Model 3. Suomeen nyt ensimmäisenä tuli näitä long range-malleja, eli nämä on nelivetosia malleja pitkällä toimintamatkalla. WLTP-toimintamatka on joku vähän reilu 500 kilometriä, mutta ne nyt on tietysti aina vähän optimistisia, mutta kyllä tällä varmasti pitkälle päälle 400 pääsee. Oven kahvat on myös Model 3 tuttu. Ja autohan sisältä, jos Model 3 on tuttu, niin tää näyttää hyvin pitkälti samalta. Penkeistä löytyy sähkösäädöt, eteen- ja taaksepäin kallistukset, muut löytyy sähköisenä. Täältä auton sisältähän ei löydy sitten juuri mitään niitä kontrolleja, mitä melkein kaikissa muissa autoissa löytyy. Ilmastoinnista ei löydy mitään säätöjä. Eli täällä on käytännössä ratissa 2 rullaa ja sitten nämä 2 viikset molemmilla puolilla rattia. Kaikki muut hoidetaan sitten tästä näytön kautta. Eli tuossa on pikasäätimistä. Ensin peilien säätö tapahtuu näillä rullilla. Oikea vasen. Sitten saa peiliä automaattisen kallistuksen, jolloin se kallistaa peilejä peruuttaessa. Ohjauspyörän säännöt samalla tavalla tapahtuu. Ensin valitaan tuolta valikosta ja sitten säädetään. Tämä on mielestäni hyvä systeemi. Se on aika harvinaista kuitenkin, että rattia tai peilejä säädetään. Se ei ole läheskään viikoittainen toiminto. Etenkin kun tässä pystyy tallentamaan kuljettajaprofiilit, jotka sitten tallentaa penkin ja ratin ja peilien sijaan. Niin on aivan turhaa semmoisille mun mielestä uhrata suoria kontrolleja auton käyttöliittymässä. Toinen erikoinen juttu, monet on varmasti tottunut säätelemään rullia ja kääntelemään niitä ilmastoinnin vipuja. Tässä kaikki pysyy kliininä. Ilmastoinnin suunnat säännetään täältä näytöltä tälleen sormilla kääntämällä. Se tuntuu joitakin harvittavan, että hansikas lokero ei pysty avaamaan käsin. Se täytyy tehdä tästä näytöltä. Sillä nyt ehkä voisi olla joku säätö suoraan. Siinä Model S, mikä mulla on, niin siinä on nappi. Tässä autossa on se perustason autopilot, eli tässä löytyy automaattiohjaus ja autopilot-navigointi, joka vaatii tosin jotain avustusta. Nopeusrajoituksia sen saa seuraamaan ja pystyy laittamaan esimerkiksi, että se kiinteästi ylittää 1 kilometrillä tunnissa nuo nopeusrajoitukset. Tämä on tämä long range-malli, että täältä löytyy kiihtyvyydessä chilli ja normaali, sitten ohjaustiloista mukavuus, normaali ja sportti. Pysäytystila on sellainen, että jos haluaa, että se auto käyttäytyy samalla tavalla kuin automaattivaihteinen auto, niin sitten laittaa matelun päälle. Eli jos ei pidä jarru pohjassa ja auto on D-llä, eli drivilla, niin se liikkuu hitaasti eteenpäin. Mä oon nyt tottunut omassa Teslassa sillä tavalla, että jos auto on pysäytetty, vaikka se olisi D-llä, niin se ei liiku, mutta toi on
semmonen oma mieltymys, miten ton sitten haluaa valita. Ja sitten ne lisävarusteet. Tässä autossa on nyt käytännössä valittu kaikki mahdolliset lisävarusteet, pois lukien toi parannettu autopilotti. Eli tässä on 20 tuuman vanteet ja valko-musta sisusta. Mitä muuta tähän ei pysty valitsemaan lisävarusteena, pois lukien se parannettu autopilot, josta ei kai ilmeisesti tällä hetkellä vielä Euroopassa ole ihan hirveästi parannusta tuohon perusmalliin. Keskikonsoli, tässä on nykyään tällainen matta musta. Sieltä löytyy säilytystilaa tosta alta, mukinpitimet tosta ja sitten vielä lisää säilytystilaa tuolta. Tuo lähtee tulemaan magneettisesti sieltä liikkumaan. Täältä löytyy puhelimille langaton lataus. Mä kokeilin sitä, niin se oli itse asiassa aika tehokas. Lataus mun kännykän suht nopeasti tossa. Ajettavuudeltaan, jos mä vertaan tätä nyt tämmöisessä kaupunkipyörittelyssä tuohon mun omaan Model S:ään, niin tää tuntuu huomattavasti ketterämmältä. Ja koska tässä istutaan selkeästi korkeammalla kuin siinä mun autossa, näkyvyys on mun mielestä parempi eteenpäin. Taaksepäin näkyvyys tuosta takaikkunasta on yhtä suppea kuin on siinä mun omassakin autossa, mutta nuo peilit on isommat, että niistä on, ja korkeammat, niistä on jotenkin parempi näkyvyys taaksepäin. Eikä mulla nyt ajaessa ehkä ton isompaa näkyvyyttä taakse tarttekaan. Että tässä on hyvät kamerat sitten jo 8 suuntaa. Sitten kun pakittaa, niin tuosta näytöltä näkee hyvin. Jousitushan on hyvin erituntuinen kuin siinä mun omassa S:ssä, että siinä on ilmajousitus ja tuntuu, että se nielee kaikki pikkutöysyt paremmin kyllä kuin tää, että tästä. Jaha, mulla on kameralaukku tossa keskellä, niin toi rupeaa herjaamaan, että siellä ei ole vyö kiinni. Täytyy pysähtyä ja nostaa kameralaukku pois. Tässä nyt muuten näkymää, että sitten mitä on pakittaessa, että ei tätä peilistä nyt ei näe, taustapeilistä nyt ei näe juuri yhtään mitään, mutta tosi hyvin näkee näistä. Nyt mulla on tää adaptiivinen vakionopeuden säädin päällä, se pitää etäisyyttä tuohon eteen. Tunnistaa nämä autot. Katsotaan, ei ole vielä toistaiseksi mitään erikoisia jarrutteluja tullut. Joo, kyllä noin töysyt tuntuu ehdottomasti kovempina kuin omalla autolla, missä on ilmajouset. En tiedä johtuuko se ilmajoususta, mutta jostain jousituksen pintajäykkyydestä tämä nyt sitten johtuu. Mutta nyt on sitten täys autopilotti päällä, että se sekä ohjaa että säätää kaasua. Sitä pitää aina välillä koskettaa. Nyt se menee aika läheltä liikenteen jakajaa, mutta ei osunut. Tällä kaarteissa tää auton korkeus tuntuu enemmän, että sitä kallistuu paljon enemmän kuin mitä tuossa omassa autossa, että tuntuu, että ehkä näissä penkeissä on vähemmän sivuttaistukea tai jotain, ja tietenkin kun istutaan korkeammalla, niin siinä on enemmän vipua, että tuntuu, että ei pysy yhtä hyvin paikallaan. Mutta tässäkin kun on akku tuolla alhaalla, niin kyllä tää näin korkeaksi autoksi aika vähän on kuitenkin tuollaista sivuttaiskallistumista. Täällä motarilla mun alkufiilis oli se, että tässä on rengasmeteli jopa vähän korkeampi kuin tuossa Model S:ssä, että katsotaan taas tässä tällä NIOS Sound Level meterillä, että minkälaista lukemaa tää näyttää. Nyt se pyörii tuossa noin 65 desibelissä ja siinä mun autossahan se oli siinä 61 ja 62 välillä, että kyllä tässä on enemmän rengasmeteliä kuin siinä. Ja meteli tosin tuntuu tulevan eri suunnasta, että tässä autossa mä kuulen enemmän sen tuolta takaa ja siinä mun autossa tuntuu taas, että mä kuulen sen enemmän tuolta etupyörien suunnasta. Omassa autossa mä oon tottunut siihen, että tossa on mittaristo. Tässä ei ole mitään muuta kuin tää näyttö tässä näin, että se vaati alkuun pientä totuttelua, että joutuu vilkaisemaan tohon. Ei se nyt niin paha ole, kun mä alun perin ajattelin, mutta kyllä toi esimerkiksi joku hudinäyttö olisi silti kiva ja varmaan turvallisuutta parantava ominaisuus. Nyt muuten autopilotti vaihtoi kaistaa tässä. Mä pistin vilkun päälle ja annoin sille pikkasen signaalia, että nyt painetaan, niin
autopilotti teki työtä käskettyä. Nyt mennään sitten taas automaattiohjauksella ja nyt se luki ton nopeusrajoituksen. Siinä näkyy 60 kyltti, että osittain tuo tieto varmaan perustuu tähän kameradataan ja sitten ehkä se rikastaa sitä tietoa sitten karttadatalla, en tiedä. Nyt on nopeusrajoitus ihan oikein ja katsotaan, tuossa tulee taas nopeusrajoituskyltti, että näkyykö se tossa. Joo, 60, siellä se näkyy. Ja sitten on lastenistuintestin vuoro. Mä oon nyt asentanut tähän nämä Maxikosin telakat tänne taakse. Katsotaan minkä verran näiden telakoiden väliin jää tilaa. Siinä on semmoset 35 senttiä. Eli se käytännössä tarkoittaa sitä, että tuossa takapenkillä keski-istuimella on 5 senttiä vähemmän tilaa kuin oli tuossa mun Model S. Ja toi alkaa tehdä aikuisille kyllä jo tiukkaa istua tuossa keski-istuimella, jos siinä on vieressä 2 aikuista tai 2 lastenistuinta. Testi, jonka mä tein ID4 kanssa, on noin kaksosten vaunut. Ne on nyt tuossa takakontissa ja siinä on myös vaunujen ratasosat. Siihen jää tähän sivulle vielä tämmönen 30 senttiä tilaa. Ja koska toi takakontin luukku on tosi korkea, niin luukku menee vielä kiinnikin, ei mitään ongelmaa ton suhteen. Erittäin hyvät tavaratilat. Tästä autostahan löytyy yhteensä 2158 litraa tavaratilaa. 117 litraa siitä tavaratilasta löytyy täältä edestä. Täällä on todella tilava tää kaukalo tässä niin sanotun konepelin alla, eli tää frankki. Tässä on tosi hyvin tilaa. Tää frankki ei aukeudu eikä sulkeudu sähköisesti, mutta tää on helppo yhdellä kädellä sulkea. Sikäli aika helppo käyttää, mutta jotkut kolmannet osapuolet myy noihin myös sähköisiä moottoreita, että sen saa sitten moottoroidusti avattua ja suljettua. Täältä takakontista löytyy todella syvät taskut. Niiden syvyys on tommonen 28 senttiä. Sen lisäksi tästä takakontista löytyy tällainen luukku, jonka alla on todella paljon lisätilaa. Tän syvyys on, mitataan sekin, joku 36 senttiä, että tonnekin mahtuu kyllä sit todella paljon tavaraa, jos on esimerkiksi just noin vaunut tonna, niin paljon mahtuu ostoksia. Koska tässä ei ole mitään peitelevyä tässä takakontissa, että jos on jotain semmosia tavaroita, mitä ei pysäköidessä halua, että näkyy ulkopuolelle, niin ne voi laittaa sitten tonne alle. Ja jos tulee tarve kuljettaa vielä jotain isompaa, niin tätä tavaratilaa pystyy jatkamaan. Täältä tavaratilan reunasta löytyy nämä vivut, joilla saa kaadettua noin takapenkit. Noin. Ja sitten tämä tavaratilan pituus on yhteensä yli 2 metriä. Tuolta takapenkistä tähän luukun reunaan on tommoset 195 senttiä suurin piirtein. Eli todella runsaasti ja korkea tää tila, että tänne mahtuu kyllä tavaraa kyytiin. Noin selkänojat ei nouse moottoroidusti, eli ne täytyy sitten nostaa ihan tälleen käsin takaisin. Ja sitten ton keskimmäisen pystyy täällä selkänojassa olevasta vivusta kaatamaan myös erikseen, jos haluaa semmoisen tilan. Sen lisäksi mielenkiintoinen ominaisuus näissä takapenkeissä on, että tätä kulmaa pystyy vähän säätelemään. Siinä on 3 eri asentoa. Että vähän ehkä tavaratilatarpeen ja jos haluaa muuten vaan vähän mukavampaa asentoa matkustamoon, niin tuolta pystyy säätämään selkänojien kulmaa. Täytyy vielä sellainen lisätä tähän, kun mä valitin siinä omassa autossa, niin ettei löydy ovikaukalo eikä säilytystilaa takana. Tässä löytyy ovikaukalot sekä edestä että takana. Lisäksi penkin selkänojasta löytyy säilytystilaa. Löytyy USB-C-latauspistokkeet täältä takaa. Et takatilat on oikein kätevät kyllä tässä autossa. Tää takapenkki on erittäin tilava. Tuossa on nyt mulla näin paljon tilaa polville tässä etupenkin välissä. Tässä istutaan korkeammalla kuin siinä Model S. Et sekin on näppärämpää ja tietenkin kun tää on korkea auto, niin tässä on pään yläpuolella vaikka kuinka paljon tilaa mulle paljon pidemmällekin henkilölle. No mitä mieltä mä oon Model Ystä? Meneekö
Tesla-vaihtoon. Kyllähän tuo ehdottomasti erittäin mielenkiintoinen vaihtoehto on, että auton tilat sopii omaan käyttöön, perhekäyttöön ehkä jonkun verran paremmin kuin se Model S, vaikka siinäkin on erittäin runsaat tilat, mutta tuossa on sitten korkeammat nuo tilat ja edestä löytyy isompi frankki. Suorituskyvyltähän tää ei ole yhtä hyvä kuin se mun P85D. Sen huomaa etenkin paikaltaan liikkeelle lähtiessä, että tässä on huomattavasti chillimpi se paikaltaan liikkeelle lähtö, että siinä ei ole samanlaista brutaaliutta kuin siinä oman auton nollasta kiihdyttäminen. Mutta sitten varmaan jostain 50 eteenpäin tuntuu, että se kiihtyvyys on kyllä vähintäänkin riittävä tässäkin. Tai on se nyt nollastikin vähintäänkin riittävä, mutta siinä ei ole semmoista huvipuistolaitemaista brutaaliutta niin kuin siinä P85D:ssä on. Tästä tietenkin sitten 7-paikkasena ja performancen mallina, niin siinä olisi hieno tuote, mutta onhan tuolla vielä hintaa. Ehdottomasti mun mielestä tällä hetkellä kiinnostavin automallipiste, mutta kiinnostavin Tesla ja kiinnostavin sähköauto myöskin siinä samalla. Kyllä mä tollasen haluaisin. Katsotaan, miten tässä elämässä vielä käy sen suhteen. Seuraavan kertaan. Moi!